Meitsi on porojahdissa. Mä en tiedä yhtään. Poroja. Onko hyvä? Joo, sanot vielä kameralle. Täällä on poroja. Tää on oikeesti poroja. Hyvä. No niin, just ylitettiin napapiiri, eli ollaan virallisesti Suomen Lapissa. Hetkinen. Itse asiassa. Suomen Lappi. Se on niinku jotain. Siis ei vaan, siis se on hyvä alku, se on pro. Se on niinku... se on hyvä alku. Alright. Tämä on Kittilän kultakaivoksen suuri avalouhos. Eagle Mines. Nyt kustannukset taas vaan, mitä syvemmälle mennään. Ja ABB. Noni, ja mennään. Olisikohan tää nyt sitten jos Amerikka? New York on New nyt. New York. Ta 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 ra ra ta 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 ra ra pa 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 ra ra pa. Yksi. Howdy ho ja tervetuloa Amerikan Yhdysvaltoihin. Teknologian ja innovaatioiden edelläkävijä. Se on. Pakkohan mun on sanoa se. Ei oo. Audio pyörii, video pyörii, ottakaa akkonen tai kolmonen tai joku semmonen ollaan. Nyt kun ollaan kerran Washingtonin asti päädytty, niin pakkohan se on käydä katsomaan siitä. Hei, minä olen Tauno Palopää. Kerran kun nyt ollaan täällä, niin käydään, lähdetään. Älä sano sitä. Se nopeuttaa, tehostaa heidän myyntiprosessiaan ja vähentää manuaalista työtä. Mikä se oli? Se on. Nyt mun matka jatkuu Ecuadorin viidakoihin. Alright. Eteenpäin. Joo, fiksaa se paitas. Siinä on jotain kummallista. Nänni nöpöttää. Voi Mediasity parkaa, kun he joutuvat tämänkin materiaalin editoimaan. Onnea vain. Vaasan veri ei vapise. Bienvenidos a Ecuador. Mä oon täällä missä samaa. Mä oon kitos. Idea pyöri. Audio pyöri. Kvartalilla, joo. Ja ei muuta kuin action. Bienvenidos. Joo. Melkein. Aika hyvä. Joo. Meidän juontajalla on nyt aavistuksen ongelmia saada tää juonto tässä, että hänellä on selvästi happivaje aivoissa. Ollaan 4 kilometristä. Okei. Okay. Hei, ja tervetuloa tänne Amazonin sademetsään. Jos olemme aivan hissukissu, saatamme kuulla sirkkojen sirittävän ja lintujen laulavan. Mun oli pakko päästä kokemaan tää kuumuus ja kosteus Ecuadorin viikon päätteeksi. Bienvenidos a Ecuador. Mä oon täällä Manka pääkaupun... Let's go. You know, you can say let's go. All right, it's exactly. Let's go, yeah. All right, and action. Mä pääsin käymään. Mä niin, action. Kolme, kaksi. Wärtsilä on täällä iso tekijä ja tavoitteet on tietysti vieläkin korkeammalla. Nyt ei ole aikaa jäädä rannalle, vaan pitää lähteä Rio Downtowniin Wärtsilä Brasilian toimistolle. Adios. Käyttäkää toi, se on joku tärkeä juttu.
Pentti! Tervetuloa Taimaahan! Tuhansien hymien ja ronsuja maahan! Arriva! Moi moi! Nyt tuut vähän lähelle. Ota, onks se vähän lähellä? No niin. Levollisin mielin kohti uutta viikkoa. Hei hei. Joo. I feel good. I knew that I would not. So good. Yes, that's perfect. So good. I got a year. Okay. Yeah, I feel nice. Tää on nyt just sitä, mitä mä haluan. I don't know. Really enjoying everything. And audio rolling, take number 5, answer number 2, and action. 学个样子哪一行业? 这个维肯100的产品主要应用在俄语自动化学处理以及 I got something for you. Ooh, yeah. Binti. Tää on nyt kylpylän jälkeinen spiikki ykkönen ja kuvauspäivä kakkonen ja kaikki on ja 3, 2, 1. Oh. So you're going to ask and I'm going to answer. Exactly. Yes. That's how interviews work. All right. I have a magic trick for you. Okay. Let's great. Do it. Yeah, I'm ready. No, let's go! No, okay. Tosi hyvä. Se oli tosi hyvä. Mennään sintoni.